Onko se ihana? Noin korvia pitänyt. Kasa. Me tullaan heti. Mitä koira sanoo, jos sais puhua, jos leikkauksen jälkeen se on vain yksi sana. Why? Why did you do? Mut sit kun mun mielestä joku... Apua. Se on älyttömän hankala, niinku, se on vahvat vietit ja kiima. Niin. Ja kun mä just joku sanoi jossakin mun mielestä hyvin, että kumpi on parempi, että sillä koiralla on hirveet halut, mutta se ei koskaan pysty toteuttaa niitä, vai se, että se ei tiedä niistä mitään. Niin. Et niinku... No tavallaan mun mielestä vähän se, että kun leikkaa koiran, niin se on niinku... Se on tavallaan niinku ikuinen pentu tietyllä tavalla. Niin. Jaha, nyt sä innostuit. Tää mä leikkautin joskus 2-vuotiaana. Tää nyt on narttu, et mä en tiedä miten se sitten eroaa, mutta tää ainakin niinku tasapainottu ihan hirveesti. Tällä hirveet valeenrattarit oli aina ihan sekaisin. Tästä tuli niinku paljon fiksumpi järkeä. Se oli aina ihan sekaisin sille. Mäkin luulen, että toi on vähän semmonen äkäärikerta. Kyllä toikin varmaan jos mä oisin leikannut. Mä just sitä ajattelin, että jos on hirveä kovat